Terve vaan kaikille ja terveiset täältä Pelekosen niemeltä. Täällä ollaan tosiaan Kitisellä meloomassa. Nää on tämmöisessä Itä-Lapin kuntayhtymä hankkeessa mukana sisällön tuottajana. Meillä nyt on tässä 3 reissua kuuluu tähän projektiin. Ja täällä nyt ensimmäinen reissu on tosiaan täällä Kitisellä melontareissu. Eli lähdettiin tuosta Kairalan kylästä pikkusen ylempää meloomaan. Lähdettiin siitä Cafe Vuopajan läheisyydeltä olevalta rannalta. Käytiin kyllä ensinnä nisukahvet juomassa ja syömässä siinä kahvilassa. Ja oli kyllä siinä niin hyvät voisilmapullat, että ei kyllä mummivainen ja pullat paljon jäänyt paremmaksi nuista. Mutta siitä tosiaan lähettiin ja tarkoituksena on sitten kokonaisuudessaan nyt meloa tuonne Kemijärvelle asti tätä Kitistä pitkin. Ja 3 päivää ollaan reissussa. Mulla on hanketyöntekijä Venla matkassa täällä ja hänen kanssaan ollaan reissussa. Mutta taivas pikkusen tummenee, vähän jyrisee ukkonen, niin saattaa ruveta vettäkin puottelemaan, niin lähdetään jatkamaan matkaa, niin päästään tuonne Pelekosen niemelle kylälle ennen vesisatteita. Tänä päivänä melotaan semmonen 20 kilometriä. Huomenna vajaa 20 kilsaa ja sitten 3. päivänä melotaan sitten 22 kilometriä suurin piirtein tuonne Kemijärvelle, jonne sitten tämä reissu päättyy. Mutta tervetuloa Völjyyn ja katsomaan mitä sitä tällä reissulla saadaan aikaiseksi. Ollaan täällä Itä-Lapin perinnemaisemissa. Voisi sanoa tämmöisellä kylämelontareissulla oikeastaan. Ja sieltä jos haluat kameralle vilkuttaa, niin löytyy. Tosiaan Venlan kanssa ollaan reissussa nyt nämä 2-3 päivää ja kaikki 3 reissua tehdäänkin yhdessä sitten, niin joo, päästään jyryämään näitä kohteita melko lailla. Matka jatkuu hiljokseen Pelekosen niemeltä eteenpäin. Käytiin tuossa Pelekosen niemen seolla syömässä. Oli kyllä melkoisen hyvät paistetut muikut ja pottuvoi siinä, niin ihan sapi mahavöyränä lähtien jatkamaan matkaa. Samalla käytiin kaupassa siinä kylällä ja haettiin sitten pikkusen eväitä matkalle. Siinä on ihan hyvä venesatama siinä, tai veneenlaituri siinä suoraan tori alla. Mutta jos kanootilla eli kajakilla on liikenteessä, niin ehkä helpompi sitten mennä tuohon. Siinä on muutama 100 metrin päässä vielä eteenpäin kylältä, niin on sitten uimaranta, missä on hyvä hiekkaranta, mihin sitten kanootilla eli kajakilla rantautua. Suosittelen kyllä siinä sitten pysähtymään tai rantautumaan, jos on tuossa pysähtymässä. Se on vähän kivikkoinen se
Toriranta siinä, niin hän kolhisi sitten venneitä. Kello on 5:30 ja saavuttiin tänne tämän illan majoituspaikkaan, eli Saunarantaan. Eli ollaan noin vajaa 7 kilometriä Pelkosenniemeltä eteläänpäin tultiin vielä, ja tässä on tämmönen majoitusta bed and breakfastia tarjoava yritys, niin majoittaudutaan sitten heidän tiloissaan tämä yö. Tämä illan ohjelmassa ei paljon muuta olekaan kuin että asettaudutaan taloksi tänne majoitukseen, saunotaan, syödään ja mennään aikanaan nukkumaan. Pitkä päivä kuitenkin takana, aamusta aikaisin lähdin tänne päin ajelemaan ja muutama tunti tässä melottu, niin kyllä uni maistuu. Saunan ja iltaruoan jälkeen kävin pikkusen aikaa vielä kuvailemassa, kun oli niin hieno auringonlasku, ja sen jälkeen suoraan päätä pehkuihin. Kyllä oli taju suoraan pois. Vähän piti valaveilla pikkuihminen toissa yönä, niin kylläpä uni maistui. Nyt tuli tähän rantaan. Vähän usvainen keli on täällä, tai tämmöistä vähän vesitöhryä. Eikö mä ihan usvaa on, niin kattelemaan tähän jokivarteen ja muutaman kuvan räpsiin ja klipin. Tänään onkin huomattavasti vilipaisempi keli lähteä etenemään, entä mitä eilettäin. Paksu pilvipeite ja tuuli. Ei varmaan ole, alle 20 astetta on lämmintä, niin hyvää keli meloa. Tänään olisi tarkoituksena joku 17 kilometriä, 18 kilometriä edetä alaspäin kohti Kemijärveä, ja ollaan sitten taas majoituksessa yötä. En muista paikan nimeä, mutta lisätään se tuohon jälkikäteen. Pitää tässä vielä vähän vilmailla ja lähteä aamupalalle. Kamprati vielä nukkuu, ei sieltä ainakaan kuuluna mitään. Ja miten kun on aamuvirkku, niin sitähän heräilee. Meidän pitkä aamuvirkkokilla on kohta 8, mutta piti tulla vähän katsomaan tätä keliä, että miltä tämä näyttää.
Lähdettiin jatkamaan matkaa tuosta saunarannasta ja oltiin tähän Mairisaaren päähän ja eteläpäähän. Tässä on tämmönen pitkä matala kiekkasärkkä. Niin sanoo tuo talon isäntä ja emäntä, että kannattaa tässä käydä kattelemassa. Nyt vesi on vähän korkeammalla, niin tää on veen alla, mutta matalan veen aikaan niin tää näkyy tämä särkkä tässä ja tässä pystyy kyllä pitkästi kahlaamaan. Keskellä jokia ja alle polven vesi. Ja tästä matka jatkuu sitten kohta eteenpäin. Tässä taustalla näkyy näitä Kemijoen uitomuistoja. Ollaan tässä nyt lasketeltu jonkun matkaa Kemijokea alaspäin. Ja tuossa tilaa vanha isäntä kertokin, että täällä on näitä betonipilareita, joihin on sitten uitto pysäytetty aikanaan. Tässä on 50 näitä pilareita, eli kun tuolta latvoilta on puita uitettu pienempinä pelekkoina, niin ne on sitten pysäytetty tähän kohtaan jokea ja kerätty isommaksi nipuksi ja lähdetty sitten jossain vaiheessa kuljettelemaan eteenpäin. Ja kertoi isäntä, että tämä on ollut aivan niin kuin koko joen leveydeltä niitä tukkeja, että tässä ei ole pystynyt veneilemään eikä kalastamaankaan koko sinä aikana, kun aina tukit on tässä ollut. Että kyllä se on ollut ennen vähän erinäköistä elämää täällä jokivarressa. Mutta jätetty sitten muistoksi niistä ajoista näitä rakenteita tänne. Ja meillä jatkuu matka eteenpäin. Syvä lounas jossain vaiheessa ja hiljokselleen mennään sinne illan majapaikkaa kohti. Justiinsa saavuttiin tähän Raudasten saarelle. Tämä on tämmönen pikkunen saari. Tässä on 2 saarta itse asiassa. Niin, tähän eteläpäätyyn. Tässä on hyvä hiekkaranta. Sopivan loiva, niin pystyy kajakilla hyvin rantautumaan. Ja pidetään tässä nyt sitten lounastauko. Ja tää on kyllä mukava saari. Tässä on ollut lampaita ilmeisesti laiduntamassa, niin tää on silleen pysynyt perinteisessä tilassa, että ei ole vesottunut, vaan tämmönen heinäniittysaari, niin on kyllä oikein sievä ja hyvä leiripaikka, taukopaikka, ja vaikka yöksikin jäisi, tuossa on heti tuossa ylempänä tosi paljon hyviä telttapaikkoja, niin kyllä pystyisi tosiaan aivan täysin yöpymäänkin. Ruvetaan pikkusen huilataan ja syödä lounasta ja jatketaan sitten tästä matkaa hiljokselteen. Mitäs meillä on tänään lounalla menyyssä? Meillä on uusia perunoita ja kemijärveläistä purkkisäynettä. Ei ollenkaan huonolta kuulosta. Eikä nokarapoita. No niin, maistellaanpa
Kemijärven säynettä. Vaan tämä on kyllä oikein hyvää. Matka jatkuu hiljakselteen Kemijokia alaspäin. Alkaa olemaan joella jo sen verran leveyttä näillä kohdilla, että tämä on melkein kuin jollain järvenselällä meloosi. Ruvetaan olemaan tässä Javarussaaren ja Selkäsaaren kohdalla. Meillä on tarkoituksena tuohon Tapionniemeen mennä sitten kortteeriin ensi yöksi. Alkaa tämän päivän melontaetappi olemaan aika vähänä. Semmonen pikkusen vajaa 18 kilometriä tulee tälle päivälle sitten melontaa, mikä on kyllä silleen näppeimmilleen tälle rauhakseen mennä. Ei tarvitse aivan aamusta aloitella ja ei tarvitse iltamyöhään sitten meloa. Melotaan siihen Tapionniemeen. Siinä pitäisi olla uimaranta ja laavu, niin saadaan siihen hyvin rantauduttua ja siitä sitten siirrytään siihen majoitukselle. Tapionniemen kyläkartanolle on nyt saavuttu ja sauna on lämpiämässä. Tähän asetuttiin taloksi ja nyt tässä ei ole kuin istuskella ja ootostella. Tässä on tosiaan vanha koulu, mikä on sitten remontoitu tämmöiseksi niin kylätalouksia. Tässä on vähän majoitusta ja ruokailua ja sitten löytyy karavaanareille niin matkaparkkien kanssa ja pihasaunaa, niin pääsee aikaa vähän viettämään ja peseymään. Oikein mukavalla paikalla tässä kylän keskellä. Pitää käydä tuossa hulleumassa saunan puolella ja sitten lähteä tuohon grillikodalle vähän ruokoa tekemään. Niin siinäpä se oikeastaan illan suunnitelmat lähtee olemaan. Kyllä se oma luulla melontapäivän jälkeen sauna. No niin, mitäs meillä on tämän illan menyssä? Siinä on täytettyjä herkkusieniä, kesäkurpitsaa, sitten on porsaan kasleria ja maissia. Ja jälkiruoksi on tuoreita marjoja ja kermavaahtoa. Ei ollenkaan huono. Ei. Täytyy ottaa vielä seuraavalla reissulla tätä keittiömestarin roolia vähän enemmän. Nyt saa nauttia valmista ruuasta. No niin,
pöperoosin valaamista, niin eikä sinne kun ruvetaan vaan syömään. No niin, huomenta vaan kaikille. Meillä lähtisi Venlan kanssa tämän reissu viimeinen etappi. Syötiin aamupalat tuossa, tehtiin grillikodassa puurot ja munakkaat ja valmisteltiin vähän tämän päivän lounasta. Pakkautiin tavarat ja lähdettiin nyt sitten, tästä lähdetään justiinsa melomaan. Meillä on semmonen 20 kilometriä, vähän reilua vielä Kemijärvelle tästä. Ja on kyllä todella lämmin keli. Pikkusen tuulee onneksi, niin vähän vilivottaa. Mutta rauhakseen lähdetään menemään. Pidetään lounastauko välille ja siinäpä se oikeastaan onkin. Täällä alkaa taas joki levenemään, kun Kemijärvelle lähestytään, niin tää on kyllä tosiaan niin kuin järven selkiä pitkin meloosi. Mutta ei siinä. Lähdetään hissukseen lipumaan kohti Kemijärveä. Matka jatkui napakassa vastatuulessa Kemijokea alaspäin. Muutaman tunnin melonnan jälkeen alkoi nälkä vaivaamaan ja pysähdyimme Varrion uimapaikalle pitämään lounastaukoa. Vaikka ilma oli lämmin, tuuli viilensi nopeasti ja jatkoimme matkaa kohti Kemijärveä. Kemijoki jo pikkuhiljaa muuttunut nyt Kemijärveksi ja järvellä on aika napakka tuuli, niin edetään täällä saarien suojassa kohti Uittoniemeä, johon meillä sitten tämä reissu loppuu. Tässä menee kuitenkin täältä hyvästi näitä pitkiä saarijuottia kohti niin kuin Kemijärven keskustaa. Päästään aika hyvin sitten etelästä tuulta suojassa näitä pitkin menemään. Tämmöisiä matalia heinäisiä lahukoita ja putaamia, niin koko ajan haukia paisteelta lähtee tuosta kajakin vierestä tai keulan eestä. Kyllä tällä kalaa on ainakin ihan mukavasti. Välillä sai jo meloa kyllä ihan tolkusti. Kyllä tämä kajakki on hyvä pelitaitoiselle reissulle. Jotenkin jokin 10 kilometriä leviä paikoin jo, niin siinä olisi jo tämmöisellä tuolla kanotin kanssa ihmeessä meikäläisen melonta taijoilla.
ylöspäin saarien suojassa ja puikkastaan sitten jossain vaiheessa selälle takaisin. Siinä on semmonen 1,5–2 kilometrin selän ylitys tuosta Saarijamon päästä. Ja se saadaan melko lailla vastaseen mennä, niin se on ihan kohtuullinen sitten vielä edettäväksi. Reissumme määränpää, Uitonniemi, alkoi näkymään edessämme ja reissu alkoikin olemaan loppusuoralla. Jäljellä oli enää vain autonhaku ja alkaisi kotimatka. Kiitos kaikille, kun olitte mukana videolla ja ei kun seuraavaan kertaan.